No niin, huomenta tässä nopeasti. Mä tästä äkkiä tein tämmösen pikku vine, että mä saan tämän ladattua tästä heti aamusta linjoille teille, ettei mene sillä, että mä en kerki tätä lataamaan millään teille. Niin huomenta. Mä otan tosta vettä pitää ottaa ja näitä aamuvitamiinit ja lääkkeet pitää ottaa. On se kyllä perseestä, jos tämä ei toimi tällä, että mä laitan tämän plugin tänne GoProhon kiinni vaan näin. Ja sitten mä lyön tämän mikin, kun on mikki. Mä lyön tämän mikin tänne perään. Näin. On tää kyllä perseestä, jos tää ei nyt, kun tää ei toimi. Niin tähän vielä plugipää, tähän vielä sellainen adapteri, tähän joka maksaisi 15 euroa, niin on se kyllä nyt perseestä. En mä sitä huomiseksi saa millään tähän ostettua. Tai muutenkaan ostettua nytte. Siinä menee niin saatanan aikainen, kun mä saan se ostettua. En mä saa sitä nyt huomiselle. En saa sitä huomiselle, enkä nyt viikonlopulle. En tiedä, koska mä sen saan sen plugin tähän ostettua. Sen plugin tohon perään, jossa vaatii vielä semmosen lisäplugin tähän perään vielä. On tää kyllä perseistä, että tarvitsee näin saatanasti laitteita tähän. Ei GoPro Hero 3 tällässä tarvitse. Ei se tarvii mitään muuta kuin johto, mikki ja toimii kuin junan vessa, niin on tää kyllä perseestä. Jos mä olisin tän tiennyt, niin mä en olis koko tämmöstä juttua edes ostanutkaan. Jos mä olisin tiennyt, että se noin saatanasti tarvitsee kaikenlaista tähän, että se mikki toimii, niin sitten mennään tällä vanhalla ja sitten jos se pärisee kamera, niin se pärisee ja sille ei voi mitään. Vanhalla mennään, eikä voi mitään. Nyt ei tuu sitä kunnollista äänenlaatua, kun tää on niin perseestä tää homma, että se ei toimi noin hienosti, niin sitten ei voi mitään. On se kyllä. Ei saada sitten huomiselle, kun mä ajattelin, että jos mä huomenna olisin pilkille menossa huomenna ja oikein hyvää. Nyt tänään on se ystävänpäivä. Ajattelkaa, ystävänpäivä on tänään. Enkä mä ajatellut tehdä ystävänpäivänä yhtään mitään. Mä olisin niin hienosti testannut mikkiä ja laittanut mikit toimiin, mutta ei auta. Joo, tänään on ympäristöpäivä ja ystävänpäivä on tänään, mutta ei hetkauta meikäläistä millään tavalla. En saa sitten sitä lisäjohtoa, jos se tarvii semmoisen lisäplugin siihen, että tämän perään tulee plugi ja sitten siihen tulee mikki sitten kiinni. Niin en tiedä, koska mä semmoisen sitten saan. Menee sitten aika saatanan kauan, että mä sellaisen saan sitten. En tiedä, koska se tulee. Mutta on se kyllä perseestä. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin mä rupeen tästä aamukahvit laittaa valmiiksi. Näitä systeemejä tässä touhuttaa. Ei muuta kuin oikein mukavaa ystävänpäivää kaikille ja viettäkää hyvä ystävänpäivä. Vie vaikka puolisosi syömään. Se on hieno. Meikäläinen ei tee mitään muuta kuin tulee kotiin ja katsoo mitä sitten touhutaan tänään. Näin. En lähde mihinkään syömään enkä mitään touhuttele kenenkään kanssa. Tulen kotiin ja sitten katson mitä touhuan sen jälkeen. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Olisi hieno itsekin lähteä vaikka johonkin kahville tai johonkin. Mutta kun ei ole, kenen kanssa mennä kahville. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kyllä meikäläistä vituttaa toi juttu, että GoPro on noin perseestä ainakin vitosen suhteen. Kun homma ei toimi, niin se vituttaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin.